Ja sitten tehdään lauantain pikkuinen salaman nopea ruokavinkki. Eli otetaan yksi kappale kattiloita, laitetaan siihen jonkin asteisesti vettä tuosta noin. Pistän jonkun verran. Olisiko tämän verran hyvä? Ehkä tää on ihan jees. Sitten me laitamme sen tuonne hyvinkin puhtaalle hellalle kiehumaan. On todella puhdas hella. Ja valmistetaan keitettyjä porkkanoita. Itse asiassa tehdään rakunaporkkanoita. Mutta nyt odotellaan, että vesi kiehuu, että saadaan lisätä porkkanat, koska mehän niitä ei kylmään veteen laiteta. Noin. Ja siinä tulee varsinainen pääruoka. Eli siellä pannulle menee juuri tällä hetkellä nieriä, eli rautua. Ja se on kuiva pannu, ei ole mitään rasvaa laitettu, koska toi kala taitaa olla itsessään aika rasvainen. Se menee sinne tolleen nahka alaspäin ja se paistetaan siitä ylöspäin, eli sitä ei käännetä välillä mihinkään. Sitten sinne tulee suolaa ja ilmeisestikin, jos haluaa, niin voi laittaa ehkä sitruunamehua ja mahdollisesti pippuria sitten, mutta nyt tuolla meillä myös toi porkkanavesi kiehuu. Eli meidän täytyisi varmaan tehdä sille asialle sitten taas puolestaan jotakin. Näin. Eli täällä meillä on tuohon porkkanaveteen, niin laitetaan suolaa. Käytetään tätä ruususuolaa, mitä myy muun muassa toi jalokivikalleria. Uskoo sittenkin tahtoa, että onko se sitten parempaa kuin tavallinen suola vai eikö, mutta ainakin se maistuu paremmalta ehdottomasti. Ja sehän on tämmöistä mukavan vaalean punertavaa tai oranssin väristä, mitä tää nyt sitten onkaan. Me laitetaan tämmöinen kourallinen tonne veteen, näin. Läiskis. Me laitetaan vähän pienemmälle vesikattilaa. Ja kaloille meni kansi päälle, että lämpö pysyy sisäpuolella. Noin, sinne meni sitten porkkanat veteen. Ja niitä käytetään vaan sit sen aikaa, että ne on pehminnyt sen verran, että niissä on purutuntuma jäljellä. Niistä ei tehdä mitään porkkanamuhennosta, eli ei saa keittää liian kauan, varsinkin kun oli tommosia tikkumaisia. Jäädään odottelemaan sitä, että saadaan niin sitten laittaa niihin mausteet. Sitten jauhetaan vähän pippuria ja suolaa morttelissa, kun se on aina parempi, kun se on sitten tuoretta. Eli laitetaan se samaa ruususuolaa tännekin ja sitten etsitään, että minkä helvettiin joutui se täällä. On olemassa tietysti tommoset pippuri- ja suolamyllytkin, mutta tässä nyt sattuu olemaan tämmönen marmorinen mortteli, millä voi kanssa sitten jauhaa kaikenlaista mahdollista. Sitten niin kuin näin. Saadaan tämmöinen lopputulos täältä näin aikaiseksi. Tehdään nimittäin tuolle kalalle vähän kastiketta, minkä laitetaan tämmöistä crème fraîchea ja smetanaa, sitten suolaa ja pippuria. Sitten pitäisi löytää jostain tilliä tai jotain muuta yrttiä, mutta sitäkään nyt ei ole tuoreena, että täytyy turvautua sitten kuivattuun. Elikkäs löydettiin tilliä. Laitetaan tonne kippoon ensteks metanaa, yksi purkillinen, sitten tämmönen crème fraîche purkillinen ja todetaan, että toi kippo on taas liian pieni. Sitten laitetaan tämä on nyt sitten kuivattua tilliä. Se olisi mieluummin saanut olla kyllä tuoretta, mutta ei nyt saatu ole sellaista. Sotketaan vähän pöytää ja siltappaa. Sitten laitetaan suolaa ja mustapippuria tuosta jonkin verran. Tulee tietysti vähän isoja kappaleita, mutta ei se nyt mitään.
Ehkä siihen ei kuole tällä kertaa. Sitten voidaan laittaa vielä sitruunamehua, niin siitä tulee ihan jees. Otetaan sitruuna ja laitetaan siitä. Jos löydetään vaan jostakin veitsi, millä saadaan sitruuna poikki. Eli tällä tappaa. Sitten täältä tulee tietysti 100 kappaletta siemeniä tuonne mukaan ja sitähän me nyt välttämättä ei haluta. Otetaan siemenet pois ja no sinne menee siitä huolimatta niitä. No aika ton verta. Ei siitä tiedä paljon se on niin kuin teelusikallisissa tai muissa tommosissa, mutta silleen maun mukaan. Sitten täytyy maistaa, että onko siinä tarpeeksi suolaa ja näin poispäin, mutta sekin on sitten sen mukaan, miten paljon haluaa suolaa. Suolahan ei mitään terveellistä tietystikään ole, mutta pakko sitä jonkun verran siinä olla. Elikkä sellainen. Ja sen annetaan vähän aikaa olla. Elikkä siellä on nyt sitten nieriät kypsänä, ne ei siinä kauan vanhentunut. Nyt niihin menee sitruunamehua ja sit se onkin valmista. Sitten meidän tässä on noin porkkanat valmistettu valmiiksi, että sit olisikin vissiin kaikki ihan ok. Nyt meillä on porkkanoista kaadettu vesi pois. Sitten pitäisi laittaa mausteet sinne joukkoon. Eli meillä on tässä nyt rakuunaa, sattu löytyy jopa joku ystävällinen sielullista ostanut näköjään sitten. Sitten laitetaan sinne voita reilusti. Ja kun ne on kuumia, niin voihan sinne tietenkin sit sulaa mukavasti. Näin. Nyt menee muuten linssi huuruun. Nyt ei näe kohta yhtään mitään. Sitten me tarvitaan vielä yksi lusikka tosta. Koska meidän täytyy käyttää sinne myöskin hunajaa. Ja me käytetään paikallisen tämmöisen yrittäjän hunajaa kuin hunaja-aitta. Tietenkin lähihunajaa, ettei sitä ole tuotu mistään hirvittävän kaukaa. Nyt tarvitaan kahta kättä. Eli laitetaan tässä tämmönen sopiva lusikallinen nyt sitten tuonne joukkoon sitä ja toivotaan, että se tipahtaa. Kyllä se siitä tipahtaa. Sinne voisi muuten laittaa myöskin tota siirappia, mutta toisaalta toi hunaja on kyllä ehkä luonnonmukaisempi vaihtoehto. Vähän heikonpuoleisesti tämä levittyminen käy tälleen näin yksikätisesti, mutta eiköhän me nyt siitä sitten selvitä. Näin, kyllä se sinne, koska tää on sen verran kuumaa, että joo, ei mitään ongelmia. Porkkanat olisi saanut olla hetken aika vähemmän kyllä, koska siinä oli nyt semmoista epätasaisuutta, että siellä oli ohkaisempia ja paksumpia, niin varmaan ne ohkaset on nyt sitten liiankin kypsiä jo, mutta et eiköhän se siitä. Sitten katsotaan kohta, mitä tulee niin kuin lopputuloksesta. Ja valmis annos. Eli nieriä, sitten tota kastiketta, mitä tehtiin tuossa, sitten niitä rakunaporkkanoita ja sitten raakana paistettuja perunoita, missä on kokonaisia valkosipulin kynsiä. Eli tämmöinen viikonlopun ruokavinkki tässä kohtaa ja sen kanssa varmaan sitten voi tosiaan juoda vaikka tuota polkupyöräviiniä esimerkiksi. En tiedä miten se sopii, mutta pistäkää sopimaan, jos se ei muuten sovi. Näin otetaan komento takas. Vaihdetaankin polkupyöräviini kuohuviiniksi, koska se saattaa sopia pikkasen paremmin tässä kohtaa, kun tää on tämmöstä, oliks tää nyt sitten puolikuivaa? On. Puolikuivaa kuohuviini, eli Törlöy Talismania, demisekkiä. Ja tämähän nyt ei sitten, jos mennään tuonne Lahden toiselle puolelle, niin se ei siellä ole kovin kallista. Ei se kyllä itse asiassa täällä Suomessakaan niin kauhean kallista ole, että se varmaan sopii kalan kanssa kuitenkin pikkasen paremmin kuin polkupyörät. Eli tällaisiin kuviin sitten tässä kohtaa.